Ciao, meikäläinen olet ja tervetuloa tänne uuden videon parin. Eli tänään pelaillaan tosiaan vähän mikä tää on? Tänään pelaillaan vähän. Kyllä, mulla on Huawei. Ja joo, niin. Tänään pelaillaan, mikä tää on? Bedwarsia yksin. Joo, ja Hypixelissä tehtiin sitä video tällä kertaa. Oho, toi pissi vähän. Mistähän meiltä puuttuu blokit? Täältä. Joo. Ja tosiaan tervetuloa, toivottavasti tykkäätte tämän päivän videosta, jos yhtään tykkäätte, heittäkää tykkäystä, tilkkaa kanava. Mutta tosiaan, me ollaan tänään Huawei. Joo, mä häkkäsin Huaweiin YouTube-kanavan, tai YouTube-kanavan kuin Minecraft-accountin. Oikeasti mulla on toi C-rank, modi. Noin. Katsotaan, kukaan ei mene tonne Timottisaarellekaan vielä, joten meillä ei ole sinällään kiirettä sinne. Me voidaan vaan pyöriskellä tässä midissä, ottaa emeraldit haltuun. Ehkä kaksi jokaisesta noista. Ja pysy vaan keltainen siellä. Kukaan kaipaa sua muuten katsella. Oho jo. No 200 FPS, mutta tää silti tuntuu alkaava. Oi joi. Mulla on 60 Hz näyttö, jota sinällään ihan mielenkiintoista. Okei, meillä on 8 emeraldia. We kinda stacked. Voitais mennä takaisin alas. Oho, menettiin hypätä just kuolemaamme, mutta onneksi ei. Onneksi ei. Elikkä ensinnäkin me voitais ostaa item shopista armoria. Koska miekat ei pysy, mutta armorit pysyy. Seuraavaksi me voitais lähteä hakemaan timantit. Okei, kukaan ei tuu meidän saada. Aika noobi tässä bridgeamisessa vielä. Ei se mitään. Okei, tulee endstonea kaikkea tossa. Otetaan yksi. Crane bed destroyetti just. Okei, toi mitä todennäköisesti me lähtee tänne toi. Tyyppi tuolta jotain. Okei. Me voidaan mennä. 3 sekkaa. Mä halutaan tää Sharpsi ennen kuin me mennään fightaa tuota. Eikö hetken, saada vaan protection täältä, mutta ihan sama. Mennään hakee protection. Mennään hakee protection meil. Käyttikö tosta fireballin muhu? Jessus, et oli lähellä. Tossa on upgrades. Onks se tulos? Ei näytä tuleva. Sinällään ei mitään tää. Aha. Mitähän mä halusin? Golden Applet olisi ihan jees. Ja en tiedä mitä mä haluan. Mennään vaan fightla tai jatka. Ei se kummiskaan meille pärjää. Okei, keltainen rakentaa aika uhkaavan näköisesti tänne päin. Mut se menee tonne vihreän beissille, joten sinällään meillä ei mitään hätää. Mm.
Haha. Se on tavallaan timantti, mutta mä tapoinkin sen. Mä sain final killin tosta. Joo, pysy sä vaan siellä. Mä kahket tästä itselleni sharpnessin. Ja me voidaankin itse asiassa jutella. Kuulostaa varmaan aika tulla hyvältä. Ja se lähti omaan beissiin. Niin mennössä. Mennään tappassa. Rikoiko se just oman suojauksen sun sängystä? Et se niin tyhmä ollut. Jai. 35 Applea, kun kello kultaa. Jes, oikea sana. Joten nyt pitäisi rupea pikkuhiljaa ole aika. Hakee vähän woolia tosta meille. Fireballi, gaple. Heittää loput tänne. Meille suojan, oho. Koska tää on käynyt midissä, niin me voidaan mennä tän saaren kautta midiin. Me ei ollut kuoltu vielä kertaakaan, joka on tosi hyvä. Oho, ja tää ei oo ollut mikään leimeen peli ikinä. Oho, no siinä mennettiin kuolla. Mutta ei se mitään. Elikkä... Oi oi, mä voin clickbaittaa tän itse asiassa. Mä voin sanoa, että häkkäsin huohvin Minecraft-accountin. Muhahaa! Ja niin mä varmaan teenkin. Jajit! Okei, nyt on ehkä hyvä aika syödä kaple. Mikä väri mä? Oli vaan semmonen väri, että mun ei tarvi huolehtia, koska mun... Toi... En näyttäis noin huonolle koskaan. Mun base. Mun suojaus. Eli vaan tuolla. Kukaan ei oikein oo menossa sinne. Edes tää punainen, vaikka se pääsis. Ihan helposti rikkos. No en tiedä mikä sitäkin voi. Eikö se oo vaan idiotti? Milloinhan spawnaa seuraava emeraldi? Okei. Mä otan nää ja... Nyt saa riittää, nyt mennään takaisin saarelle. Jajit. Okei, item shoppiin. Miekat tosta. Okei, nyt meillä on iron miekka varalle. Lisää ironia. Noitakin kaksi. Tosta voit suppreida toi ja toi. Niin ja sit mun piti. Tarvitsee taas 6 emeraldia tohon. Hetkonen, miksei mulla mun timantti jakka, miksi palaa tossa tonne. Jessus, mä oon hyvä. Okei, elikkä seuraava guest, elikkä tehtävä. Elikkä tehtävä. Olisi mennä tänne saarelle. Rikko tää tyyppi. Itessään tää tyyppi, eikä tän tyypin sänkyy. Destroyed. Sänky destroyed. Mennään tänne piiloon. Ja jit. Noin. Siitä rikottiin yksi tiimi kokonaan. Ja nyt me ollaan taas hyviä kuin mitkä. Okei, otetaan tosta noin. Mennään meidän saarelle. Katsotaan mitä upgradeja me saadaan meidän armoreihin. Jotain vissiin. Noin. Onks meillä täällä jotain? Hetkone! Me saadaan näillä se bovi. Yes. Elikkä tää bovi, mitä me nyt seuraavaksi tullaan käyttämään, on ihan siis super OP. Ja tää on niin epäreilun OP, ettei uskokkaan. Enkä me haluta vielä yksi fireball. Nyt puuttuu 10 ironia vielä. Okei, tehdään vielä yksi fireball. Okei, vielä yksi. Meillä on 6 fireballia. Oh jessus. Voidaan spämmiä. Me ei tarvitse käyttää miekkaa ollenkaan. Me ollaan aika super stacked. Joten meillä ei tavallaan ole mitään hätää koko pelin aikana.
Jes, eli seuraavaksi täällä on punainen, sitten on sininen, eli me, ja sitten on pinkki. Eli käyn rikko punaisen sänky. Punainen on tuolla. Mitä kautta me päästään midiin? Midin kautta sinne. Eli tää pinkki on rakentanut midiin. Me voidaan mennä pinkin saarelle. Rikko pinkin sänky. Pinkin sänky on rikottu. Toi ei oo pinkin sänky, tää on pinkin sänky. Mennään pinkin sänky rikkomaan. Se ei huomaa mitään. Okei. Pinkki rikko ton. Nyt rikkoutuu punaisen sänky. Nyt rikkoutuu kans pinkin sänky. Joten pinkki on aika... Fireball spam! Okei. Joo. Voidaan mennä nyt sinne sen saarelle. Ei ehkä ollut fiksuin idea käyttää kaikki mun fireballeja tossa, mutta... Aha, hän ei halua fightata. Vedetään kaapulle. Ja käydään tappossa. Miksi sä oot tehnyt armoreita? Jessus. Ja jit. Tää on aika hauska tää stikki. Tämmönen kunnon pongostikki. Okei. Hei, tää riittelee tältä videolta. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, heittäkää tykkäystä ja tilatkaa kanavia, jos niin et ole vielä tehnyt. Me nähdään sitten tosiaan seuraavassa videossa, joten se olisi siihen asti. Ciao. Oh.